Hyvää iltaa, rakkaat synttärivieraat. Seuraava 30 minsaa saadaan nauttia orkesterimme Pusku Traktorsin tahdissa. Olkaa hyvät. Let's go! Vaihtelee tuo näyttelijä, että kai mä vielä kerran yrittää saa parantaa taitojaan. Kello hiljaa puoli 8. Pätkän hankelia kai mä vielä tarkistan. Vuorosanat, jotka osaa tuoli ulistaa, kun se pääsee paikkaan ja silti vielä mä tarkistaa. No näyttää ongelmasta, näin totta näyttelijää. Yhdessä läpi tummassa mun se on ainut, joka sitä kannattaa. Yhdessä hurraa, kova teipinen kanssa tuon mukanaan. Tää iskee yksinäinen taiteilija, tänne poisku soovista uudestaan.
Seuraavan kappale piti olla meidän läpimurto, mutta siitä tuli meidän joutsilaulu. Sinusta unta.
halukaan. Onko sinulla hauskaa? Kiitoksia. Seuraavana palataan taas vuoteen jotain, mitä ei enää muista. Muutama muita. Usko elämään.
Mahtavaa. Hei, kiva, että olette viihtyneet. Nyt on aika vähän käydä läpi bändiä ja meillä on ensimmäisenä lämpimät terveiset, jos joku videokuva, niin Kari Hyökinen Hyrskelsi Ruotsiin. Meillä on alkuperäinen basisti on tänään estynyt paikan päältä, mutta meillä on upea supertalentti, oma perheen poika bassossa, Ville Lähde. Sitten palataan ensimmäiseen biisiin, jos joku kuunteli Kertsiä, niin Petja on tuossa sanotuksessa jo jollain tavalla ennustanut tilannetta sieltä 30 vuoden takaa ja puhuttiin, että 2 lahjatonta näyttelijää nousee lavalle ja tänään se melkein toteutuu. Tilanne on siinä, että meillä on 2 superlahjakasta, rakasta ystävää tänään lavalla. Kuinka satanen? Meillä on laulu, sävellys, sanotus, kipparit, Petja Lähde. Yksi henkilö ei hirveästi kaipaa tänään esittelyitä, the one and only Antti Laukkarinen! Mä oon keksinyt tänään tavan, kuinka mä pitää hauskaa selvinpäin, järjestää festat ja soittaa 5 bändissä. Come on! Hyvä. Ja seuraavaksi hiljennytään kuulemaan Jumalan ääntä. Mutta miten? Konvoisella pelottaa, maa pyörii sä satuttaa. Äiti kertoo pahaa tarinaa, ulos jääty sisään. Rutistuu, palan kurkussa koristuu. Ote köydestä varmistuu, ei siellä mietittiä. Ennen kuin tuli siinä, tulevaisuus on toivo. Pelastus saavut koittoon.
Se on viimeinen kappale. Joo. Nyt on viimeinen kappale ja tää on myös, Antti jo tuossa vähän avaskin sitä, että kuinka upeeta on, että on ihmisiä, jotka on niitä juhlan järjestäjiä. Me ollaan kaikki itse saatu nauttia tämän hyvien Fredien seurasta. Antti on ollut tässä järjestämässä. Ja sen vuoksi sekä bändinä me halutaan jakaa sulle, Antti, just tämän biisin sanoman rakkautta. Ja
kaikille muille. Ja mä luulen, että koko yleisö me halutaan tehdä. Ja mä toivon, että te tiedätte tämän biisin ja tiedätte Kertsin. Ja siihen kannattaa yhtyä, koska mä ottatte Ja tää oli ensimmäinen, mun on pakko pieni anekdootti kertoa tähän puurojuhlissa. Muistaakseni soitettiin tää kappale, ensimmäinen keikka Puski Tractors. Ensimmäisellä luokalla lukiossa Pohjois-Amerikan yhteiskoulussa. Keikka päättyi siihen, että vahtimestari veti piuhut irti. Ja ensimmäinen kappale päättyi siihen, että mä kerroin Antille, että milloin lopettaa rumpujen soito, niin hän nosti kiltisti kapulat ylös. Tästä lähtee. Tää on ollut meidän keikkolistalla näin vuosina. Onnea Antti 50 vuotta! We want more! We want more! We want more! We want more! We want more!